Nimeni on Kyllikki Pöppönen ja minä puhun asioista niiden oikeilla nimillä. Miten ratkaista kasvava UFO-ongelma ennen kuin ongelma räjähtää käsiin? UFOjahan havaitaan päivä päivältä enemmän. Naapurini emeritusprofessori Kärkkäinen oli löytänyt viime tiistaina UFOn aviovuoteestaan. UFOlla oli ollut utareet myös selkäpuolella. Minun neuvoni on, älkää ruokkiko niitä. Ne laskeutuvat kuin varpusparvi, jos niille heittelee leivän murusia. Sitä saa mitä tilaa. Lempeys on vaarallinen tekosyy, kun kyseessä ovat muukalaiset. Älkääkä keikistelkö ilkosillanne ikkunoiden edessä, verhot kiinni. Avaruus on suunnaton ja te olette parrasvaloissa.